Joo, morjesta vaan kaikille, se on Temetsu täällä ja tervetuloa takaisin seuraamaan jälleen kerran lisää Borderlands 3 läpi peluuteen, että käynti osa 4 jatkeemista tällä videolla tykkäs olette nähdä lisää tätä ja tosiaan viime kerralla me hoidettiin tuo, mikä se tyypin nimi oli, oliko se Mouthpiece, One Piece, mutta tosiaan se hoidettiin viime kerralla ja me saatiin semmonen karttahommeli, ja sitten tuo Lilith yritti niin kuin aukasta sitä tai jotain, antaa sillä vähän energiaa, mutta sitten se ei onnistu siinä, niin meidän pitää lähteä sitten vähän, minne meidän pitikään mennä. Missä se näkyy? Meidän pitää mennä tuonne. Eiku hetkone on... Dixite. Okei, joo, meidän pitää mennä tuonne, eli päästäisikö me... No itse asiassa se ei ole niin kaukana, kun mä äsken katsoin... Nyt kun tästä katsoin, niin ei se nyt niin kaukana, että me päästään ajoneuvolla menemään. Okei, ollaan perillä. Onhan tää nyt varmasti oikea paikka. Joo, meidän pitää mennä täältä. No niin, ei kun menoks, ei... Ympyrä. Ympyrästä lähtee. Ei kolmiosta. Jees, oli todella ikävä pikku ystäväiseni. Siis katso vähän. Tällähän metti ase. Tää kantaa aseettoman kädessä. Joku revolveri sillä. Voiko parempaa limmekkiä niin kuin olla. Mitäs tämäkään? Onpas täällä nyt teknisiä ongelmia, kun koko ajan TV tolle. No niin, täällä sitä ollaan. Ai, että on nuo ne legendaariset metin pyörivät tuulimyllyhommelit. En tiedä mikä niissä on. Ne vaan niin Borderlandsin tyylisi. Hetkone, tuliko tähän äsken halkeama? Mun mielestä siihen tuli, mutta no me ei saa sitä kuin mikä on rikottu. Onko täällä vihuja jossakin? No, ei ainakaan vielä. Ellei nytten tuu. Okei, ei vielä. Luutotaan äkkiä ennen kuin mennään tohon itse missioniin. Mikä tää on? 85, no eipä sen kummoisempi. Eipä oikein tarvetta. Kun meillä on muutenkin parempi sieldi. Anna tänne vaan sitä massia. Mä haluaisin jo päästä niinku sinne avaruusalukselle. Haluaisin päästä tutkimaan sitä ja tutkimaan eri planeettoja. You must be Tannis. Tannis. Oliko se Borderlands 2? Tuo ainakin näyttää tutulta. En ole varma. Let me take a look. En ole muuten yhtään varma nyt, oliko tuo 2? Ainakin se näyttää vähän niinku tutulta. Ehkä se muuten olisi. Mä en oo ihan 100% varma. No niin, annetaan sille tää. While I examine this unimaginably complex and priceless alien artifact, you may wait outside and steal anything not nailed down. No, mä luuttasin joo, eikö etkö tuolla jotakin no. Mä luuttasin aika lailla tää. I need to use you as a sounding board for my hypotheses. Please, do not confuse it for conversation. As I suspected, Tyrene Calypso is a siren. She seems to feed on the life force of others. Okay, sekin on siren. The vaults hold unimaginable power, you know. But I shudder to think of what might happen if the Calypso twins reach them first. Hetkone tuolla ylhäällä. Bandits. Jollakin on hauskaa. Tai sitten tuli... Tuleeko tänne hyökkäys? Hey, superfan. You fix the map yet? Just hand it over and you can join her family. But wait, what's that? You don't want to? Okay, give me a chance. Real bummer. So long, Crimson Traitors. Come on, oi, perhana. Kill him. Anyway, mitä tää kimpoilee, kimpoileeko tää? No, on kyllä siinä. Siellä kääpiä. Ai, your dig site. No, mitä ihmettä? Apua. Yritän. Apua. Ottakaa siitä. Box one. Noin. Tuossa nipu tekee kyllä aika paljon damagea sille, mutta se on... Se ei ehkä silleen, niin se on aika hidas silleen.
vähän liian hidas meikän makuun. Let them hear your rage. Hear your rage. Ah, pitää vielä tämäkin ladata. Au. Au. Ja tää ampuu niin pirun hitaasti. Kun jotkuthan sniput on semmosia, jotka niinku pystyy ampumaan silleen vähän niinku sarjatulta. Ne on ehkä mun lempparisnipuja. Mihin perna? Täällä on vaikea kyllä melettää, kun tuntuu, että se ei mennä ikinä osua. Missä mun lemmikki oikein on? Mun lemmikki on jumissa. Se ei pysty auttamaan, koska se on jotenkin jumittunut tänne sisään. Okei. Okay. Että sellaista. Apu. No. Hehehe, siitä sait. No, voi hiivatti. Palasiks vaan. Et mene pakoon. Mitä? Aha, kato lilit. Let's take the rest out together. Ei osunut. Defend the map! Mitä muutakaan täällä tehdä, kun defendataan? Oh, melkein ykkösellä meni down. Oikeesti jos on tommosinkin pikkulaatikoihin. Noon. Apua. Otetaan muuten secondary fire käyttöön. Tää. Vai? Au. Mikä tää secondary fire on oikein? Semi-auto. Mä otan tänne muuttuu semi-autoksi. Full auto. Se semi-auto. Au. Amatööri, kuka pelo? Amahahahatööri! Noin. Second wind. Mitä ne oikein sinne riautu? Mä kato, sinäkin päätit tulla sitten. Just silloin kun taistelu loppui, niin sitten joo, minä voin nyt tulla niinku jeesi. Niin se meni. No siinä. Noniin. And I believe this should do it. Some data has been corrupted. It seems the map has sustained significant damage. Hypothesis: Tyrene Calypso attempted to charge the map, but her powers only drained it further. Unfortunately, I can only make out a single planet. Promethea? Of course! Typhon de Leon found the very first fault there, you know. Mitä tämän merkki saa oikein poissa sille? Work, Tannis. Our destination is Promethea, then? Promethea? We have to get to that vault before the Calypsos. Ellie's been working on a ship for us. I'll take Tannis and the map there now. Meet you at the landing pad, Vault Hunter. Oh, you know what? Mä olisin tietää, miten tää tekee emoteja. Just trying to keep my Iridian expert safe. Mä painan melkein lähes jokaan... Another Iridian expert? Ready? Joka nappi, joka voisi tehdä niinku sen emote, mutta ei mikään näistä oikein. I'd run if I were you. Oh. Aha, ne sitten vaan lähti. Jättivät meikän. Head to ship in Raider... Raider's dry dock. Hetkonen, päästäkö me nytten niinku sinne alukselle ja päästään sitten matkustaa eri planeetoille. Pystykö muuten teleport tai fast travelaamaan siinä? Se on tuolla. Oho, tähän pystyy... No, vaikka tossa... Oho! No se oli kyllä semmonen fast travel. Tuo on aika jees. Tossa ei tullut mitään tuommoista niinku... Semmoista vähän niinku fast travelin latausruutu hommeli tohon. Se vaan niinku ilmestyi suoraan sinne, joka on aika jees. Ei tarvi oottaa. Tästä meikä tykkää. Mä katsoin, että tossa oli vihuslikin vähän niin joku lautasanteeni hommeli. Ja väärä, hyppä pois. Hell yeah. How's the ship looking?
Almost ready. All I need is some fuel and a new astronav chip. Oh, kato Ellie, what up? Can you help Ellie get the ship prepped? I'll start rounding up the raiders and bring them on board. Of course. Of course. All right. Later, Lil. Onko sulla kuin Femmetin moottori sun selässä sille? Ai hemmetti, että sulla on nuo kirkkaat poistumista. That vehicle over there's my biofuel rig. And it ain't picky as to the source. Just run over some bandits and skags to fill her up. Environmentally friendly, right? Hop on in, Vol Hunter. Hop on in, okay, let's go. Mitäs mä ammu sua? Hetkonen, tää on tämmönen tynnyri. Joo, tää heittää tynnyreitä. Okei, elikkä meidän pitää kerätä tuommoista biobensiiniä. Ja meidän pitää siis ajaa niinku jo 10 jutun yli. Okei. Täältä tullaan. Noin. Tää on kyllä siistin näköinen meno peli. Okei, no en mä jaksa tapetaan vielä tuo. Ajetaan se yli. Mikä oli jo 61 noita violetteja hommeleita. En nyt muista miksi niitä kutsutaan. Mutta niillä sitten pystyy ostamaan noita asepäivityksiä ynnä muita juttuja. Jatkona noitahan pystyy myös. Noin. Perhana, ette te nyt räjähdä. Ne vaan hyppäätä. No. Ei osunut. Kuinka ei voi osua? No tosiaan en minä jaksa sinua siitä. No niin, olisiko täällä vielä lisää tyyppejä? Me tarvitaan vielä hemmetin 4. 3. 2. 1. Ja... 0. Almost got the whole crew on board. As soon as you get that astronav chip, we're taking off. Tottahan toki. Elikkä hetken on pitää mennä tuonne. Mun pitää nopein reitti sinne. Paitsi pystykö fast travelaan tuonne vai onko eikö jää tuo tommonen challenge hommeli. Elikkä mun pitää mennä täältä päin. Ja kiertää tänne. Joo. Joo. Elikkä sinne siis. Ja muuta vähän tynnyreitä. No niin, tän pitäis olla oikee reitti. Joo. Hetkonen, tänne... Mä taisin käydä täällä joku pari jaksoa sitten, mutta mä en päässy siitä. Näköjään nyt te päästä. Jos tää nyt oli se sama paikka. Hetkonen. Wait a second, onko tuolla jotain? Aha, siellähän on piilossa raha, kätkö. Oho. Mua niin kun edelleen mietittää, mistä mä oon saanut tän sieltä, kun mä menen tälleen kyykky, mistä mä oon saanut tän. Se vaan yhtäkkiä tuli, tai sitten mä oon tehnyt jotain, jota mä en oo huomannut vaan. Niinhän se aina voi olla. No mitäs täältä löytyy? Ei mitään parempaa sieltiä meillä. On siinä tallennuspiste. No niin, missä se alus on? Mä haluan nähdä. Aha. Jaa. Let the life bleed from you. Come on. Miten ei oo? Oho, no niin, osuhan se, mutta sitten kaikki ehti mennä jo suojaan. Sinne meni sen pää. Kyllä ne missä vittu sniper rifle. Se on kumman 25 jo tuhonnut sniperille. Noin.
Au. Hetkonen, ai, se oli mun lemmikki. Into the firefight. No ei hyökkää. Puskii. Noin. Sieltä vaan jäätynyre heitti. Come on. Ja nonni. Perhö. Oho, hupsista nyt meni vähän. Harmi, että mä voin tehdä sitä slämmiä, kun pitää olla vähän pikkusen korkeammalla noin, mutta se ei sitten kettä ollut siinä eessä. Tai siinä just se, että mä oon saanut tapettua. Noin. Tää on kätevä, kun vaan liukuu tällä, niin pystyy sitten suojautumaan damakelta. Au. Au. Yeah. Hei, onko te pakko tärisyttää? Mene muualle tärisyttämästä. Okei, sinne meni se. Vielä talo yksi. Mä en tiedä, että aina luutata tässä kesken taistelun luo. Noin, se taisi olla viimeinen. Ainakin musiikki rauhoittu. Äkkiä luutataan panokset, kaikki mitä löytyy. Mä otan sitten ensi jaksossa vaihtaa taas tota lemmikkiä, käydä nää kaikki läpi, että minkälaisia nää on sitten. Okei, siellä oli vähän panoksia. Noin. It's time! Woohoo! Selvä. Okei, drive biofuel rig. Selvä. Vähän täällä on rahaa. Mikä tää on? Ei kun jaa, toi ei hemmittiä. Mä nyt tommosta sanotaan. No, haaste. Joku haaste hommeli voi kaiket se olla. Juu, meni jo. Hei, mene muualle. Mua ei kiinnosta. Miksi sä menet siihen turrettiin? Mene kuskin paikalle. Elikkä käännytään ja mennään sitten takaisin sinne. Hetkonen, mikäs tää? Melkein. Oh! Herra Jumala, tuo... Joo, se siipi pikkusen vähän spinnas. Joo, joku on pikkusen innossa lähdössä. Screw you, Pandora! Elikkä minne on pitää siis mennä? Se on tuolla. Mä menen nyt ihan päinvastaiseen suuntaan. See you soon. Se on sanoma tappojaksi. En mä nyt semmonen oo. Paitsi no tässä pitää tappaa aika paljon. Juu juu. Meillä on bensiini, meillä on... Mikä... juttu se oli, mikä me haettiin. Oliko se joku erityinen nimi, en mä tiedä. No ihan sama. Mutta päästään pois Pandorasta viimeinkin ja päästään tutkimaan erilaisia paikkoja sitten. Promethea. Gonna teach them city boys some things they only see in nature documentaries. Teepä sinä se. Ready to go, killer? Mitä? Sword supply. Them COV keep coming at the qu-
ain't never needed no one protecting me, that's for sure. I can hold my own even on a planet. What the hell? Aha. Nämä kaksi. Firehawk, just give me the map. No way. Go. Let's do this. Got it. Oh. This is gold. You're a siren? Yeah. Well, runs in the family. I'm the siren. He's just a parasite. Literally, when we were born, our father had to cut him off me. Now I'm the only thing keeping him alive. What are you doing? I can leech the power from any living thing. Even you, Firehawk. Legendary Vault Hunter. Slayer of the Destroyer. Firehawk. So many titles. So little impact. Well, I've taken your powers. Might as well finish you off. Tyrene! Fine. You should have seen your face. You were like, oh, my powers. Ty, come on. We're live in 3, 2. What is up, brothers and sisters? God Queen Tyrene coming to you live. We got something real special for you today. Your number one most requested murder. It's the great heretic herself, the Firehawk. Well, look who got plucked. Smile. Let's give this Firehawk thing a try. Where are my Reams, dear followers at? Loving it! But that's not all. Our path to the Great Vault has been revealed. Next stop, Promethea! Don't forget to like, follow, and obey. Like, follow, and subscribe. All legends have to die. He had a good run. I guess? That's just something people say. I don't really believe it. All right. Let's get out of here. I want to see if Katagawa is good on his word. Leave the scraps to the dogs. Bye-bye now. Thanks for the map. And your powers. I'll make sure to finish what you started. Later, Firehawk. Or whatever you are now. Tää ei kyllä tiedä hyvä. Niillä on Lilithin voimat nytte. Niin mitä? Ai tänne. Äkkiä minä pelastaa Lilith. Miks mulla on näin hyvä sihti? Opereikää sieltä. Noin. Onko toi sun sydän vai mikä hemmetti? Ei mitään. Pika lootit sieltä. Noin. Tää luuttaminen toimii kyllä aika nopeasti sille. Pystyy vaan tolleen nopeasti vaan äkkiä vaan kaapit ja ottaa kaikki tarvittavat.
Joku tuo hissi meni äsken hitaasti. Hetkona, tuolla on... No en mä, ei siellä ole kumminkaan niin paljon rahaa muutenkaan. Koko ajan. Äkkiä lemmikkini. Oh, no scope. Come on. Mitä? Noi. Se pois ahti ihan kunnolla. Mikä tää on? En ehkä ota. Jätän väliin. Au. Jikes. Hei, level 9. Noin, sieltä äkkiä lootit. No tossa ei muuta. Jikes. Menee muualle. Ja sieltä, oh. Tää on kyllä ihan kiva. Kivan näköistä, kun heittää vaikka granaatin, niin sitten ne oikeesti lentää nuo viut sillä. Oh. No, sinne meni sun turre. Noi. Ja taas haulikka. Miksi te annatte näitä haulikot? Antakaa joku muu, joku parempi sniperi tai joku... Joku vähän parempi, koska haulikot ei oikein ole mun juttu tässä pelissä. Okei. Äkkiä luuttia tänne näin. Aika vähän sillä saa niinku, että löydetään semmosia chestejä, mistä saisi aseita. Mä haluaisin aseita lisää. Ja nyt kostetaan, hemmetti. Wow. Ja sinne niin. Wow. Jee. Yeah. Mutas tuo tynnyri. Ja sinne meni se. Au, mä oon tulessa, mä oon liekeissä. Mene muualle! No niin, nyt lataa. Pam. No äkkiä sieltä. Missä sieltä tulee? Mutta Lilith ei varmaan pysty oikein auttamaan meitä taistelussa, kun sillä ei ole sen voimia. Ellei se... Mä en tiedä, että saa tuleeko se saa... Varmaan se tulee saamaan ne takaisin, mutta mä en tiedä, tuleeko se olemme sitten peli ihan loppuvaiheessa vai tuleeko sitten puolivälissä vai jossain. Thanks for the money. Mitä? Aha, wow, sinkojeva. Mene muualle. Vähän kritiikaali hitteä, niin saa nopeammin se downi. No, olisiko jotain hyvä? 8, 3, 8, 30. No ehkä mä otan tuon. Hei. Jos mä olen sen tän kanssa. Minkälainen tää on? Tää on kyllä komia. Laitetaan äkki skillpointti. No, helttiä voitais kyllä päivitellä. No vielä yksi, niin saan sitä tuo täysille. Meillä on helttiä 215, missä se Lilith on? Tuossa. Your hunt is not yet over. Commander, no. You should go. Thanks, Vault Hunter. Oho, ei sano tällä kertaa killer. Killer. Vault Hunter, over here! Mikäs täällä? Kulmi nelonen. No mä pidän tämän, koska tää on vihreä ja kaikkea, tää on vaan harmaa, niin
Pidän täältä tähtääkin aika jees. Ja ainakin tuntui hyvältä liikkuu. Ai, hetkonen. Onko tää se alus? Onko tää alus vai onko tää rakennus? En mä oon varma, hetkonen. I'm not so sure. Ai niin, mun pitää puhua näköjään Elin kanssa. Mulla on pitää mennä tänne ylös. Käyvä säkki höpöttelemässä sen kanssa. This is bad, but now ain't the time to talk it through, Amico. We gotta get the hell out of here, and that ship is the safest place I know. VH, get on the ship. We gotta get out of here before more of them COV some bitches. Hetkonen, saanko mä siis inventorin aseen vai? Hey, trophy, so long, Pandora. Joo. Itse asiassa mä voisin vaihtaa sen tän tilalle, koska tää on epic. Noi. Ja mitä, täällä on tämmönenkin sitten vielä. Oh, jes, me saan nytte kolme aset. Ai, että kolme aset saa nytte laitettua tohon. Kato muuta hetkonen. Joo, tää ei oo sniperi. Tää näyttää tässä tossa niinku kuvassa sniperilta. Mikäs tää on? Katsotaan minkälainen tämä on. Onko tää... Joo, tää on tämmönen sarjatulias. Kun kattoo näin, niin se näyttää, että se on pelkkä sniperi, mutta... No, ei tää pelikään sano, että se on sniperi. Niin. Mitä kattoo vaikka niinku tästä kuvaa, niin tossa näkyy, että tuo sniperi. Ja tässä sitä näkyy, että tuo niinku... Miksi näitä voisi kutsua? Ei tuu nyt mieleen. Hetkonen, minne mun pitää mennä tänne? Ai niin, vieläkin on näin portas, paitsi noin sä menetit just voimat, niin ehkä mä en olla... Ehkä mä en ala auko päätäni nyt tässä. No, massi tänne. No niin, hyvästi Pandora. Nähkäämme joskus. Eikä me tulla takaisin tänne, tai sitten minä tun itse takaisin. Hetkonen, metsä just seinän läpi. Sä oot seinällä. Sillä mä oon varmaan, mä oon miettinyt, että mä vaan teen niin, että mä pelaan nyt vaan tämä itse pääkamppailu läpi ja teen ehkä sitten videota noista sivutehtävistä tai sitten tein itekseni. Ainakin näillä näkymiä saatan tehdä vaan itekseni ne sivutehtä, mutta päätarina vedetään kyllä. Kohti pimeyttä. No niin, se olisi lähtö. Hyvästi Pandora. Oli kiva tuntea näin kahden Borderlands-pelin aikana, mutta nyt on aika mennä uusiin paikkoihin. So long, suckers! Sinne määni. Sanctuary. Aha. Jaa, tää on nyt tätä hemmetin Sanctuary. Koska kakkossa oli se Sanctuary, mitä mä puhun? Kielmenen liian solmalle. Sanctuary. No ihan sama. Niin kakkossa oli niinku kaupunki ja nytkö tässä se on niinku tämmönen alus. Niinkö? Lil, what the hell happened to you? Pienet pätkimiset sieltä. Lilith is no longer a siren. You're saying Tyrene stole Lil's powers? Well, let's hunt down that god queen bitch and get him right back! Are you crazy? I say we stay here and build a fort. To Claptrap's point, can we really take on the Calypsos in our current state? Tyrene's after the power of the vault, and there's no one else who can stop her. We have to get there first. I may not be a siren, but I'm still a Crimson Raider. We all are. I'm with you, Lil. Through thick and thin. You know which one's which, Strangbang. That's what I've been saying! Certain death it is, and I obviously won't pass up a chance to study a new vault. All right, let's get to it. We ride! Onward to Promethea! Hey, Lil. Bad luck to take a ship out of orbit without a name. She's already got a name. Sanctuary. Hetkonen! Olitko se sinä?
En ole varmaan kuinka moni näki toi, mutta tuossa kutskeneessä niin näkyy, siinä ihan loppupäässä, niin näkyy ase, joka, joka niinku liikkuu. Se ei nähnyt kukaan sitä piteli. Mä veikkaan, että olit sinä, koska se ase näytti kaiketi aika samalta kuin mitä sulla on. Niin, joo, näkyy vaan tässä, että kun ase voi kävelee silleen, joo. Onko täällä kummituksia? Kummituskammituksia? Onko täällä mitään luutottavaa? Ei kai. Mutta viimeistä viime me päästiin oikeesti pois. Ai että. Sun hieno hattu. I like it. Onko täällä jotakin? Okei. Okay. Täältä me ei näköjään päästä ainakaan vielä. Onko tuo nyt sanctuary? Mitä? Ei sanctuary, kun tämähän on sanctuary. Sanctuary. Onko tuo nyt Pandora vai onko tuo nyt joku muu? Mikä tuollakin oikein tapahtuu? Herra jestas. En tiedä miksi mutta tulee mieleen Sonic Unleashed. Dark Gaia. Sillä Dark Gaia vähän tekee tuhmuuksia. Panis isn't wrong. Irene is more dangerous than ever. She's got an army, the map, and my siren powers. And I need all the help we can get. Claptrap, what intel do we have on Promethea? Ah, Promethea, a shining metropolis and the home of... Tuo hattu vähän niinku lagittaa, vähän pukittaa kivasti, vähän hyppii itestä. Atlas, huh? We'll have to convince them to help us find the vault before the Calypso is due. Killer, plug in that astronav chip so we can set a course for Promethea. Okei, elikkä isketäs tuo. All right, let's get the hell out of here. Let's go. Onko ihan, fiksu? No niin, nyt menti perhana. Wow, mä leijun. Onks kaikki hyvin? Wow. Ah. Toimii. Because the only thing standing between this ship and space is my ass. My ass. Clapper is the best. One sec, y'all. I'll reboot the grav generator. Ah, noin. Pystyn taas kävelemään. No niin, sieltä tästä siihen. Damn it. The drive's busted. Nav and propulsion too. Claptrap, what did you do? Sä rikoit nyt kaiken. Ellie, how long is that gonna take? Keep your skinny pants on, Lil. I'm working on it. Do what you can, fast. Vault Hunter, go check on the rest of the crew. See if anyone needs help. Claptrap, keep your ass in that hole. You can count on me! Ei, ei, ei. Joo, pysyttele sinä siellä. Me mennään tekemään juttuja ja lähdetään ehkä korjaa, joka korjaa se, tai sitten jätetään sut siihen ikuisiksi ajoksi vaan. Jos ei jakseta niinku korjata sitä, niin sitten jätetään sut vaan sinne. Eikä sua haittaa. Kyllä sä nyt siellä voit olla. Varmaan aika mukava niin kuin olla tuossa jumissa. Vai se, että aika hienoa, että sä et se oo sinä kiinni itse asiassa. Silleen sun rengas ainakin tai pikkusella kiinni, mutta... Ei sinä etes oo reikääkään. No, ihan samaa. Jätetään tältä kertaa tähän ja... Jatketaan ensi kerralla, käydään vähän miehistö läpi, että keitä meillä täällä on varmasti vanhoja tuttuja. Muista noista Borderlands-peleistä, ykkösestä ja kakkosesta. Ykkösestä ei nyt niin paljon tuttua, mutta kakkosesta ihan tuttua meikälle. Koska kakkonen on ainut Borderlands, mikä mä pelasin niin kuin läpi asti. Ykköstä pelasin, no en edes puolen väliin, et päässyt siinä pelissä, koska mä olen niin huono silloin. Mitäs täällä on? The Hunters. No niin, siitä lukemaan, jos saa selvää vaan. Mutta joo, eikä mulla muuta. Meikäläinen oli Temetus kuten aina ja nähdään ensi kerralla sitten, kun jatketaan Borderlands 3 läpi peluuta ja no, se on mun puolesta ensi kertaan tyypit ja moi moi!